Moi! Mä halusin tehdä tällaisen spekuloivan videon, koska vuotta 2023 on noin puoli vuotta jäljellä, ja jos sä tämän vuoden alussa teit uuden vuoden lupauksen koskien sun Suomen opintoja, niin nyt on se hetki, jolloin monet ajattelee, että peli on menetetty, mä en opiskellutkaan niin kuin mä olin toivonut, joten ihan turha jatkaa, varsinkin kun on kesäloma, enkä mä halua viettää sitä nenäkielioppikirjassa. Mutta ajatellaanpa tätä positiiviselta kantilta. Meillä on vielä puolet vuodesta kehittää meidän suomen kielen taitoja. Joten mä palaan mun kysymykseen. Kuinka paljon voi edetä Suomen opinnoissa 6 kuukaudessa? Ja mulla on tässä mielenkiintoinen tilanne, koska mä oon aloittanut osana mun Suomen verkkokurssia pitämään tällaisia live Zoom-tapahtumia. Nämä ei ole pakollisia, mutta sopii erityisesti niille, joiden on vaikea pysyä motivoituneena, jotka tuntee olonsa yksinäiseksi Suomen opinnoissaan ja kaipaa sellaista ryhmähenkeä, mitä yleensä luokkahuoneesta saa. Ja näiden kuukausittaisten tapaamisten tarkoitus on ensinnäkin asettaa tavoite vuoden lopulle ja sitten seurata tähän tavoitteeseen pääsemistä joka kuukausi. Joten mä aion nyt arvata, kuinka pitkälle voi päästä Suomen opinnoissa 6 kuukauden aikana, ja sitten vuoden lopussa mä annan päivityksen näiden mun opiskelijoiden kehityksestä. Tietenkin se, missä sä oot 6 kuukauden päästä, riippuu siitä, missä sä oot tänään. Meidän ensimmäisessä tapaamisessa oli monia, joilla oli jo hyvin pohjaa suomen kielessä, mutta myös sellaisia, jotka oli hyvinkin alkutaipaleella. Ja mun villiveikkaus on, että seuraamalla tätä kurssimateriaalia, opiskelemalla säännöllisesti ja pitämällä motivaatiota ja tätä rutiinia yllä näiden tapaamisten avulla, aivan aloittelijat voi ymmärtää hitaasti puhuttua suomea ilman tekstityksiä, ja keskitason opiskelijat voi päästä ihan normaalinopeuteen asti 6 kuukaudessa. Mä puhun tässä vaan ymmärtämisestä, koska mun käyttämän metodin mukaan ensin tulee ymmärtäminen ja sitten puhuminen. Mä oon tehnyt tästä erikseen videon, jonka mä linkkaan tähän alas. Ja toinen disclaimer on, että tähän tietenkin liittyy hyvinkin paljon se, kuinka paljon sä pystyt realistisesti opiskella. Me puhuttiin tästä paljon meidän ensimmäisessä tapaamisessa. Ja tää mun arvaus perustuu siihen, mitä mä oon kuullut mun opiskelijoita ja myös mun omaan kokemukseen. Mä itse opin italian ihan nollasta siihen, että mä ymmärsin kaiken ja pystyin aloittaa puhumaan noin 4-5 kuukaudessa. Mutta tää on tarina erikseen, mä voin linkata senkin videon tohon alas. Mä oon todella innoissani näistä tapaamisista, koska mä tiedän, miten helppoa on jättää opiskelukerta jos toinenkin väliin, jos kukaan ei ole hengittämässä niskaan. Mutta nyt mä seuraan teitä ja mä annan satikutia, jos kotiläksyjä ei ole tehty. Ei vaiskaan. Mutta on oikeasti paljon kivempi opiskella, kun tietää, että joku seuraa sun edistymistä. Jos sä kaipaat tällaisia puitteita, joissa yhdistyy verkkokurssin joustavuus sekä kontaktiopetus opettajan, eli minun kanssa, niin vielä ehtii mukaan. Meidän seuraava tapaaminen on 10. heinäkuuta. Joten katsotaan puolen vuoden päästä, oliko mun veikkaus edes lähellä. Okei, please, nyt kaikki finishmiiläiset, älkää tuottako mulle pettymystä. Vitsi. Nähdään ensi videossa. Moikka!